Suomen keinojuuriklinikalla olet osaavissa käsissä. Meillä on lähes 20 vuoden kokemus korkeatasoisesta keinojuurihoidosta ja asiakkaiden tarpeisiin suunnitelluista proteettisista ratkaisuista. Tuote- ja palvelutarjontamme täyttää 3 avainvaatimusta. Ne ovat luotettavuus, yksinkertaisuus ja joustavuus. Uusimmilla hammashoitovälineillä, osaavan henkilökunnan käsissä, pysyvien ja luonnollisten hampaiden tekeminen on helppoa. Korvaamme yksittäiset hampaat keinojuurihoidon avulla. Teemme myös napakasti istuvat proteesit sekä uudet omat hampaat kiinteiden hammassiltojen avulla. Huomaamattomia keinojuurikantoisia siltoja ei käytössä edes erota omista hampaista. Palvelemme asiakkaitamme Espoossa aivan Tapiolan keskustassa. Tervetuloa!